Vittu miten sairas mappi äsken oli dun... Ei saatana! Kyllä. Okei, mikä ovi? Anno niin! Lataa my ass! Nyt on jotain kuule Sami, tuus tänne. Plasma gunni plus ammoi. Ootko valmis? Ota se plasma. Lataa valmiiks. Joo. Jaa, ei vai? Tässä nyt jotain. Mitä parvekue? Sami, nimittäin meidän pitää ottaa noi kamat tosta noin. Sami, haluuks sä tuon? Mulla on se granaati heiti. Joo. Berserkki. Tapetis mun kaikkia. Nähtävä jos... Tällä on kaikki nappula. Etkö sä painu? Ainoa ketä. Sami, tuu tänne. Joo, missä vaan, metun perässä. Tuossa on backpacki. Otaks sä ton? Mä otin yhden. Joo. Ota toi, mä otin yhden. Vittu mun enkut ihan finaalis. Vapaan mun soittaa ku. Se voi oikein jäädä oottamaan. Jep! Ai niin, hieno! Kiva. Okei, mä menen. Ei mitään, miettisin vain. Tuun happuun! Älä vaan hyppää tuon happuun. It's a lot of bullshit. Mikä on ollut reikon? Takaa tulee!
kyllä kyllä. Okei, poista, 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 nappi päällä. Mitä on tapahtunut? Miksi mitä tapahtuu? Ai joo, siellä on... Ei tää ovi nyt. Olta vähän. Nyt syntyis jonnekin lisää. Huikka. Ha? Otin mitä? Huikon. Juu. Sit se oli. Onks se valmis? Joo. Liru! Paska halvaus. Sit on vielä kaks ove. Kolme ove vasta. Mennään taas. Vai sitä pime. Moottori sai. Tuo on meidän takana cyberdemoni. Se on vaan tempo. Varmaan me uudestaan. Pudonaa vai? Onko valmis täällä on healthi? Äkki paruta helvettiä. Tää on niin selvä. Oota vähän, mä nappaan vai me on valmis juokseen. Au!
pääsin periaatteessa karkuun, kun mä tapoin itteni. Laitan aseet. Mene! Älä vaan sano, että sä kuoli. Joo.